tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tässä on tullut montakin mielenkiintoista kysymystä ja yksi kysymys, joka tuolla tuli kommenttipalstalla, niin en rupea siihen nyt kirjallisesti vastaamaan, kun se vie aikaa ja välttämättä kaikki eivät sitä vastausta sitten lue. Ja sen takia mä ajattelin tehdä nyt sitten videon, joka vastaisi tähän kysymykseen tai pohdiskelisi tätä kysymystä. Suurimman osan maailman kysymyksistä ei ole vain yhtä vastausta, vaan on hyvä ensin pohtia asioita ja nähdä eri näkökulmia. Eli tämä kysymys kuului, että tarvitseeko suurten puolueiden johtajien olla duunareita, jos he hoitaa vain duunareiden asioita. Tämä kysymys on tietysti aika selkeäkin. Ei tietystikään ne, kun näiden suurten puolueiden puheenjohtajilla on isot tulot ja näin poispäin, niin eihän siinä mielessä vastaa käsitystä duunari. Mutta tietysti se riippuu siitä, mitä koko sanalla tarkoitetaan. Siis Suomessa köyhät ihmiset ovat yleensä niitä, jotka ovat työttömiä tai piilotyöttömiä tai jossakin tämmöisessä asemassa. Yleensä ne, joilla on työtä, säännöllistä työtä, niin heillä kuitenkin on kohtuullinen toimeentulo. On tietysti joitakin ammatteja, joissa se toimeentulo on tosi huono. Tyypillisiä on tämmöiset provisiohommat, niin niissä voi joko olla suuret ansiot tai ihan mitättömät ansiot. Sitten on paljon ihmisiä, jotka ei ole kehdannut olla työttöminä ja on perustaneet yrityksiä ja tämä on yksi sellainen, johonka voi niin kuin langeta, että yrityksen tulot ovat ihan mitättömät, varsinkin nyt kun on ollut korona-aika ja ihmisten toimeentulo on sitten tosi heikoilla. Ja sitten he joutuvat sinne sosiaalitoimista erilaisia tukiaisia pyytämään ja monesti se tilanne on vielä hyvinkin epämiellyttävä. Eli siellä ei välttämättä ollakaan niin kauhean myötämielisiä avun tarvitsijoille, koska yleensäkin sosiaalimenot Suomessa ovat aika huimat. Niin silti siellä siis yritetään jotenkin sitä tilannetta, tavallaan se sosiaalitoimen kautta pitää jonkinlaisessa hallinnassa. Suomessahan on myöskin valtavat, kun nykyisin saa sitä asumistukea tai on saanut jo pitkään, sehän oli poliittinen ratkaisu. Lähes kaikki, jotka asuu vuokralla, saa jonkinlaista asumistukea. Se on melkoinen tulonsiirto. Toisaalta sitten se aiheuttaa sen, että on mahdollista vuokramarkkinat pysyy yllä, kun on sitten sellaiset ihmiset, jotka juuri vuokra-asumista tarvitsevat ja joilla ei olisi varaa, niin he saavat sitten sitä asumistukea ja ehkä muitakin tukia. Eli tavallaan se on kuitenkin hyvin tärkeä osa tätä ihmisten auttamista. Mutta nyt jos me ajatelemme sitä, eli siis nämä työläiset eivät yleensä ole köyhiä, vaan ammattiyhdistykset muut ovat pitäneet huolen siitä, että jos sinulla on tämmöinen vakaa normaali ammatti, niin sillä kyllä yleensä paljon paremmin tulee toimeen ainakin kuin jos on työttömyytenä tai jossakin sosiaaliturvan varassa. Mutta nyt on kysymys vähän eri asiasta, kun puhumme näistä puolueista. Ensinnäkin kansanedustajien kuitenkin palkatkin ovat ihan yläpuolella monen tavallisen duunarin mahdollisuuksienkaan. Ja he saavat kaiken maailman lisiä, niin kuin tämä Tynkkynen siellä on sitten paljastanut ja hän on saanut vihojakin päällekkäisiltä kansanedustajilta. Mutta kysymys ei pohjimmaltaan ole vaan siitä, että ketä edustaa tai ajaako duunarien etuja. Duunarin etuahan tietysti on, sitä vartenhan on olemassa ei poliittiset puolueet, vaan ainakin esitetty, että ammattiyhdistysliike olisi semmoinen, jonka pitäisi ajaa sitä duunarin etua ja ilmeisesti sitä on ajettukin. Nyt alkaa olla vaan se, että ihmiset on kyllästynyt tähän ammattiyhdistysliikkeeseen, koska he ovat tulleet siihen tulokseen monet, että se on korruptoitunut. Ja nämä ammattiyhdistysjohtajat on vieraantunut kaikesta normaalista duunarielämästä, työläisen elämästä, koska he ovat upporikkaita ja saavat valtavia
palkkoja ja he saavat vielä, he ovat jo mies missä hallituksissa jäsenenä ja saavat vielä sieltäkin lisää rahaa. Eli he ovat todella kovapalkkaisia, ne ammattiyhdistysjohtajat. Heillä on aika kaukana jostakin tavallisesta duunarista. Ja tämä asia on kysymys myöskin siitä, että mikä on duunarin etu. Siis duunarin etua ei voi olla tämmöinen, mitä nyt tämä vihervasemmisto on ajanut, eli että jatkuvasti veronmaksajien kukkarolle käydään mahdollisimman paljon. Jos veronmaksajien kukkarolle käydään liian paljon, niin siinä kaikki häviää. Koska siis lähtökohtahan pitäisi olla se, että meidän yritystoiminta, joka siis yksi kolmasosa ilmeisesti menee kunnan ja valtion palkkalistolla oleville ihmisille näitä palkkoja, niin sen yrityssektorin, sen yksityissektorin, sen on tuotettava sitten nämä rahat ja verot, joilla sitten maksetaan palkkaa näille valtiokunnan työntekijöille. Tietysti he maksavat myöskin oman osansa veroista, mutta lähtökohtaisestihan sitä ei voi tuolla lailla tarkastella, koska heidän palkkansa tulee kuitenkin verotulojen kautta, vaikka sitä osa palautuisikin. Ei se muuta sitä asiaa yhtään miksikään. Ja kysymys on siis siitä, että nämä kansanedustajat, puolueiden puheenjohtajat, he yleensä vieraantuu siitä arjesta ja siitä todellisuudesta, missä ollaan. Siis kyllä sillä, että jos on samppani ja sosialisti, niin onhan sillä aivan selvä asia, että ei silloin ole tuntumaa todellisten työläisten tai sanotaan vielä enemmän vähemmän tämmöisten köyhien ja huonossa asemassa olevien ihmisten tunnoista. Siinä mielessä täytyy siis todeta, että tämä perussuomalaisilla on se hyvä puoli, että he ainakin esittävät, ja ilmeisesti se on heidän ideologiansa, että ei mennä turhaan myöskään sinne valtion veronmaksajien puolelle, eli ei vaan lisätä koko ajan menoja. Ja ennen kaikkea tuollaiset hölmöilyt, mitä nyt on tapahtunut, nämä Uniperit ja muut tämmöiset, että on, ja samoiten nämä EU-elvytyspaketit ja kaikki, niin eihän ne nyt voi olla kenenkään suomalaisen duunarin työläisen etu, että niitä rahoja syydetään, se ei ole kenenkään etu. Ja musta tuntuu, että se ongelma on juuri tässä, että me ei pitäisikään tarkastella vaan joku niin sanotun työläisen, jota nyt sitten on, se on tämmöinen vaan poliittinen termi, jolla ei ole oikeastaan mitään relevanttia enää tänä päivänä. Ei voi sillä tavalla ihmisiä kategorikoida enää, vaan on työntekijöitä, jotka on töissä, ja sitten on työttömiä ja piilotyöttömiä ja tällaisia. Ja jos me ajattelemme sitä, että nyt tämmöisissä asioissa meillä pitäisi olla yhteinen etu, ja nyt juuri sitä minä olen yrittänyt tässä sanoa. Jos meillä on ammattitaidottomia, niin sanottuja ammattipolitiikkoja, jotka siis ei osaa hoitaa hommia, jotka ei tunne omaa alaansa, ne on ministerejä, vaikka he eivät osaa edes sitä omaa alaansa, niin koko se ministeriön toiminta, ei se, siihen sitten kansliapäälliköksi otetaan poliittisella virkanimityksellä joku sopiva, joka ei välttämättä ollenkaan ole pätevä. Ja koska tässä järjestelmässä ohitetaan nimenomaan ne pätevät, niin voitte kuvitella, minkälainen tämmöinen motivaation lasku se on jokaiselle virkamiehelle koko ura, kun tietää, että se on poliittisista virkanimityksistä kyse päästä vähäkään eteenpäin tähän korkeimpiin tehtäviin. Ja kun sitten on koko tämän idea tämmöisen poliittisen ministeriön, on salata kaikki mahdolliset epäonnistumiset, ja se johtaa sitten myöskin pelkoon siitä, että ei uskalleta kokeilla mitään sellaista, joka olisi jollain lailla uutta tai joka voisi johtaa todella hyviin tuloksiin, mutta pysytään siinä samassa periaatteellisessa jutussa, mikä on sovittu. Ja siihen vielä liittyy se, että kun hallitusohjelma tehdään, niin siitä tulee semmoinen
sulle mulle ohjelma, joka ei välttämättä ole mitenkään paras mahdollinen. Ja sitten siitä hallitusohjelmasta pidetään kiinni. Ja sitten kun tulee ihan uusia tilanteita, niin joudutaan miettimään, mitenkä niihin tilanteihin sitten suhtauduttaisiin. Mutta jos me ajattelemme koko kansan etua, sitä kai tämä nyt pitäisi päästä. Siis ei meidän kannata ajatella enää ihmisiä, onko he jollakin leimalla, vaan eikö meidän pitäisi päästä siihen, että täällä olevat kansalaiset, Suomen kansalaiset, ovat Suomen kansalaisia. Ja meidän pitäisi ajaa yhteistä etua, ei jonkun klikin tai ryhmän, oli se sitten oikealla tai vasemmalla tai mitä tahansa. Se ajattelu on, johtaa juuri tähän, tämmöisen pelin politiikkaan, ja siitä kärsii kaikki. Mutta sen sijaan, jos meillä olisi tämmöinen ajatus yhteisestä hyvästä, ja meidän eduskunta ei, että se eduskunta aktiivisesti ottaisi osaa siihen, että tarkasteltaisiin ja seurattaisiin, kuinka hyvin nämä ministeriöt, ministerit ja virkamiehet siellä toimii. Ja tavallaan edelleen laatisi lakeja ja tekisi tätä toimintaa, mutta kysymys olisi vain siitä, että nämä toimiva johto, ministeri ja nämä virkamiehet, niin niiden päätös ei olisi vaan jokulainen poliittinen päätös, kun tämähän on ihan hassu homma, että nyt jos joku puolueessa vaikka puheenjohtaja, niin hänet työdetään johonkin ministeriön johtoon, vaikka hän olisi alasta minkäänlaista kokemusta eikä edes ymmärrystä. Jatkuvasti esimerkiksi taloustieteilijät tuovat esille sen, että siellä Suomen hallituksessa ei tällä hetkellä taida olla yhtään, joka mitään talousasioista ymmärtäisi. Ja sitten jos vedotaan siihen, että onhan siellä virkamiehiä, mutta nämä virkamiehethän on poliittisesti nimitty sen takia, että on sopivia. He ovat uskollisia sille ministerille. Ei se ministeri halua sinne voimakas tahtosta kansliapäällikköä tai virkamiehiä, joilla olisi erilainen näkemys kuin mitä hänellä on asioista. Ja tietysti se ongelma on siinä, että jos ei ministerillä itse asiassa ole näkemyksiä oikeastaan mistään, niin hän sitten tuijottaa johonkin tämmöiseen hallitusohjelmaan. Mutta silloin jää pois kokonaan tämä tällaisiin uusiin tilanteisiin, niin kuin Suomikin nyt ilmeisesti talvella joutuu kohtaamaan sen, että meillä on, voi tulla pulaa energiasta, voi tulla ruokan jakelussa ja systeemissä, meillä voi kaikenlaista tällaista tapahtua. Niin, ja sähköasioissa ja niin poispäin. Niin silloin meillä täytyisi olla niin kuin todellakin varautuminen tämmöiseen. Yksityispuoli tietysti jollain lailla varautuu, koska tietysti sähköyhtiöt tietää, että niiden täytyisi pystyä täyttämään ne vaatimukset, mitä heille on asetettu, muuten tulee kovat sanktiot. Mutta se ei ole kysymys vaan yksityisten sähköyhtiöiden, jotka kuitenkin tavoittelee voittoa, vaan semmoinen kokonaisvaltainen turvallisuus, poliittinen ajattelu. Ja jos meillä olisi tosiaan, ajatelkaa ihmisiä, jotka sen sijaan, että he rupeisivat ammattipolitiikoiksi, niin tällaiset, joista tulisi ministeriä, näitä tärkeimpiä virkamiehiä, niin he olisivat ihan laajasti työelämässä ja saisivat niin kuin ammattitaitoa laajasti. Ja kun he ovat kokeneita, niin sitten kokeneina he pääsisivät näihin tehtäviin. Ja tämä varmasti selkeyttäisi sitä valtionhallintoa ja ennen kaikkea se toisi sen mahdollisuuden, että tämmöinen päivän politiikka ja puoluepolitiikka ei asettuisi kansalaisten edun edelle. Siis se puoluepolitiikka ja nämä poliittiset virkanimitykset, oli ne sitten ministerihommia tai virkamiesnimityksiä, niissä kaikissa on se huono puoli, että kun ne eivät perustu todellisuuteen. Siis se henkilö, joka siihen nimitetään, ei ole oikeasti mikään paras mahdollinen henkilö. Ja juurihan sitähän haetaan. Jos teillä on firma tai joku tahansa, mitä tahansa teettekin, niin kyllähän te haluatte, että mahdollisimman hyvä johto tulee ja semmoinen kykenevä
Ja ennen kaikkea teitä kiinnostaa, että se johto on kykeneväinen selviytymään haasteellisista tilanteista. Jos tulee jotain kriisiä, silloinhan sitä johtamista tarvitaan. Eihän se silloin, kun kaikki menee niin kuin perusmallin mukaan, niin ei siinä niin kauheasti sitä johtamista tarvita. Ja tämä asia on varmasti ihan vakava kysymys. Eli tuo kysymys siitä, että ajaako ne nämä korkeapalkkaiset ihmiset, jotka on jo siis siirtyneet ihan omaan luksusluokkaansa eri lailla, niin kuin meidän pääministerit ja muut, jotka viettää aivan semmoista samppanjasosialismia tai jotain muuta, niin on aivan ilman muuta selvää, että he on oikeasti vieraantunut jostakin duunareista. Mutta kun eihän nyt tässä duunarien asiaa pidäkään vaan ajaa, vaan koko kansan. Ja silloin, kun ajetaan koko kansan asiaa, keskeiseksi tulee yritystoiminta, sen onnistuminen, tämmöinen vastakkainasettelu, että työntekijät ja työnantajat, niin eihän se ole mitenkään järkevää. Molemmilla työnantajilla ja työntekijöillä pitää olla yhteinen tavoite, että se firma menestyy. Jos se firma menestyy, se voi maksaa palkkoja, se voi investoida, se voi laajentaa, se voi palkata lisää työntekijöitä. Eli jos me päästäisiin tällaiseen asiaan, että tämmöinen turha vastakohtaisasettelu saisi niin kuin väistyä, ja se väistyy, jos meillä on ammatti-ihmisiä, jotka kasvaa siihen, että he ajavat siis kokonaisvaltaista Suomen kansan etua. Ja silloin me saamme tämän työelämän ja kaiken pyörimään sillä tavalla mahdollisimman hyvin. Ja samoiten nämä ratkaisut, mitä on tehty, niin kuin tässä monet talousasiantuntijat ovat kuitenkin sitä mieltä, että meillä on tehty muun muassa tämän hallituksen aikana monia aivan surkeita taloudellisia ratkaisuja ja monia tärkeitä ratkaisuja on jäänyt tekemättä. Eli kysymyshän on vain lähinnä siitä, että meidän tämä media, toimittajat, he omaavat saman puoluetaustan ja tämmöisen ideologisen taustan pääsääntöisesti jopa, kun siellä on niitä kyseltyjä, niin oliko se 80% on vihervasemmistolaisten ajattelevia näistä ainakin toimittajaksi opiskelevista. Niin onhan selvää, että tällainen heijastuu sitten siihen, että monia kysymyksiä, niitä ei oikeastaan syvällisesti käsitellä. Lehdet voivat tehdä tämmöisiä otsikkoja, koska ne myy lehtiä ja tällä tavalla, mutta me näemme, miten ponnetonta se on. Siis nämä poliitikot, he eivät joudu siitä kuitenkaan selvästikään vastuuseen, mitä he ovat tehneet. Siis tässä olisi ihan niin kuin normaali tilanne olisi, niin lehdistö olisi huutanut jo hallituksen eroa ties kuinka monta kertaa, ja pääministeristä olisi mitä erikoisempia ja mielenkiintoisimpia juttuja. Kun ajatellaan, miten Sipilä esimerkiksi, tai näitä silloin, kun meillä on keskusta oikeistolainen hallitus, niin pääministeriä tarkastellaan niin tarkkaa jokaista askelta. Ja se, mikä on niin kuin mielenkiintoista, niin on juuri se, että pääministerin tämän lehdistön mukaan täytyy olla arvoliberaali, ääriarvoliberaali. Jos hän on vähäkään arvokonservatiivi, niin silloin hänessä on jo kaikki viat, joka tietysti heijastuu sitten Suomen median, kun käsittelee muutakin maailmaa, vaikka Yhdysvaltoja tai mitä tahansa. Siis se lähtökohta ei ole nyt vasemmisto, sosialisti, oikeisto ja tämmöisiä heittoja populisti. Todellisuudessa tässä on yksi keskeinen kysymys, on tämmöinen tavallaan arvoliberaali siinä mielessä, että ei pidetä tämmöisiä perusarvoja välttämättä ehdottomasti kunniassa. Ja se on helppo, kun ne arvot on aikanaan luotu ja ne on taannut Suomessakin, että ihmiset on olleet ahkeria, tunnollisia, luotettavia, rehellisiä ja kaikkea sellaista. Niin nyt tavallaan esitetään, että vapauttamalla nämä arvot, että kukin noudattaa ihan niitä arvoja, mitä haluaa, niin se olisi jokinlaista vapautta. Mutta vapaus ilman vastuuta ei ole yhtään mitään vapautta. Ja sen takia
nämä perusarvot on juuri sitä vastuuta. Että ei vaan puhuta jostain vapaudesta, vaan vastuusta. Että me olemme vastuussa yhteiskunnalle, me olemme vastuussa perheestämme, työpaikalla, omasta työpanoksesta, kaikista erilaisista asioista me olemme vastuussa. Jopa Kennedyhän aikanaan sanoi, Kennedyhän on sitten suosittu, kun hän oli epädemokraattisen puolueen presidentti. Siellä on muuten Kennedy, joka on republikaani, joka kritisoi kauheasti epädemokraattista puoluetta ja näitä muita Kennedyjä, mutta ei mennä nyt siihen. Mutta tämä Kennedy, hän sanoi, että älä aina mieti sitä, mitä yhteiskunta voi sinulle tarjota, vaan mieti joskus sitä, mitä sinä voit yhteiskunnalle tarjota. Jos yhteiskunta on me kaikki, niin silloin me ymmärrämme, että tilanne on aika toisenlainen kuin mikä tässä politiikassa on. Nämä poliittiset ryhmät ajaa omaa etuaan, oman, ei nämä ole köyhistä kiinnostunut, jos ei ne köyhät äänestä. Nämä poliittiset puolueet käyttävät ihmisten ideologiaa vaan ponnahduslaudaksi saadakseen ääniä, saadakseen valtaa. Ja kun heillä on sitä valtaa, niin eivät he käytä sitä valtaa niiden hyväksi, jotka eivät tosiaan äänestä. Ja käytännössä siis niitä, jotka ovat kaikkein huonommassa asemassa. Ja ei Suomessa taida olla kuin kaksi puoluetta, jossa on selvästi näitä huonommassa asemassa olevia ihmisiä. Se on perussuomalaiset ja kristillisdemokraatit. Ja näiden puolueen vaikutusmahdollisuudet tällä hetkellä taitaa olla aika pienet. Ja tässä niin kuin, mitä minä olen kuullut, niin toimittajatkin vähän pelkää, että katsotaan, että se pahin synti, mitä perussuomalaisilla ja kristillisdemokraateilla on, että ne on arvokonservatiiveja. Ja jos nyt sitten uusi hallitus tulisi, niin tulisiko sinne jotain tämmöisiä konservatiivisia arvoja, joita nyt sitten niin kuin pelätään. On se kyllä kumma, että niitä arvoja on itse asiassa ollut, eikä ne ole kauhean pelottavia ollut, isänmaallisuudet ja tunnollisuudet, ahkeruudet, vastuuntunnot ja sellainen, että pyritään omin töin pärjäämään. Ja vasta sitten otetaan yhteiskunnan apua, kun ei mikään muu auta. Eikä vaan heittäydytä yhteiskunnan hoivattavaksi. Mun isä aikanaan kertoi tällaisen ajatuksen, että tämmöisen tarinan, että oli kerran puliukko ja puliakka. Ja eräs poliittinen taho sanoi, että heitä pitää sitten loppumattomasti ymmärtää. Ja niin he elivät humalassa lyhyen elämänsä loppuun asti. Eli kyllähän ihmisiä pitää ikään kuin kannustaa ja luoda järjestelmät, jossa ihmiset pääsevät paheistaan ja heikkouksistaan myöskin eteenpäin, eroon. Sehän on sitä arvokonservatismia. Eli tämmöiset konservatiiviset perusarvot, että niitä vahvistetaan ja ihmisiä pyritään vahvistamaan niin, että he pääsevät jaloilleen. Sehän on se, että pysyy omilla jaloillaan, pystyy itse huolehtimaan itsestään, niin sehän on niitä perusarvoja. Ja vasta viime kädessä sitten heittäydytään, kun tarvitaan toisten apua. Ja siihen liittyy se, että ihmiset auttaa toinen toisiaan, eikä vaan odota, että joku yhteiskunta epämääräisesti auttaa. Sekin on sitä konservatiivista arvopohjaa. Eli nyt tietysti sitähän tässä pelätään tai valmistellaan, niin kuin siellä Yhdysvalloissa on kauhea pelko, että nämä arvokonservatiivit republikaanit voittaisivat ne välivaalit ja sitten tämä Black Lives Matter, jota tämä Kirsi, meidän tähtitoimittajamme, kuinka ollakaan, innostui haastattelemaan. Eli tämmöistä voidaan sanoa Amerikassa lainausmerkeissä terroristijärjestöä. Eli he ovat tämän Black Lives Mattersin alla on tuhottu ostoskeskuksia, mellakoitu liikkeitä, tuhottuja. Tehty kaikenlaista. Heille on tehty suoja-alueitakin, missä poliisit ei ole puuttunut heidän toimintaansa. Ja pääsääntöisesti ne toimijat eivät olleet edes mustia asioiden ajajia, vaan on ollut valkoisia epädemokraattisen puolueen agitaattoreita. Tämmöistä se tämä maailma on. Ja nyt sitten
tämä sama homma pelätään, että jos perussuomalaiset ja kristidemokraatit pääsivät seuraavaan hallitukseen, joka on tietysti aika erikoinen, että tämä hallitus on siis muodostettu niistä, jotka on pääsääntöisesti kokeneet vaalitappion. Ja Rögälle tappion koki keskusta, ja siitä huolimatta se lähti hallitukseen, ja ainoastaan sen takia, että keskusta lähti sinne tuonne vihervasemmiston tueksi, se tämä hallitus saattoi syntyä. Nyt sitten pelätään sitä, että entäs jos nyt syntyy sitten uudenlainen keskusta-oikeistolainen hallitus, jos sillä on konservatiivi arvopohja, niin tuleeko muutoksia? Kun tämä on tämmöistä lähes hysteeristä tämä, että tähän maahanmuuttoon ei saisi puuttua. Nyt ollaan todettu, väitetty, että ei siihen voida puuttua. Nyt on todettu, että se olisi täysin mahdollista puuttua, kun puhutaan näistä Venäjältä tulevista ihmisistä, jotka on tullut tänne ostoksi. Niin silloin tässä yhteydessä tämä Lindellkin sosiaalidemokraatti sanoi, joka on pääministerin sijainen, että kyllä siihen pystyttäisiin puuttumaan. Eli tähän paljastaa sen, että tähän maahanmuuttoon olisi voinut missä tahansa puuttua, eikä se ole niin, että ei voi puuttua, että kun Brysseli määrää ja EU määrää ja näin poispäin. Ja tämän näkee, että EU-maat, Baltian maat esimerkiksi, vetää omaa linjansa. Nyt ei ole kysymys, ei puututa nyt tähän, se on oma kinkkinen kysymyksensä, saako venäläiset turistit tulla tänne ostoksille vai ei. Siitä voi jokaisella olla oma mielipiteensä ja joillakin olla, ettei ole minkäänlaista mielipidettä. Mutta se, että tämä on niin kuin, ei ole totta, ei ole valhetta, että maahanmuuttoa ei voisi kontrolloida. Totta kai voi kontrolloida. Ei se mikään EU ja jutut todellisuudessa sitä estä. Siinä on vaan siis tämmöinen arvoliberaali porukka, jotka pyrkivät estämään, että ei semmoisia rajoituksia, jotka on ihan järkeviä. Ajatelkaapa tosiaan niin näiden kriisien seurauksessa, missä Afrikasta voi olla, että sieltä tulee lähitulevaisuudessa miljoonia ihmisiä. Mihinkäs ne sijoitetaan? Ja ihmisiä, joilla ei ole perustaitoja eikä mahdollisuuttakaan olla työelämässä. Eli sen takia on hyvin perusteltua tietysti, että maahanmuutto olisi nimenomaan työperäistä, koska Suomen kansa vähenee ja työvoima, koulutettu työvoimasta on pula, mutta ei siis kouluttamattomasta. Kouluttamaton työvoima aiheuttaa, jos niitä palkataan kovasti, niin se aiheuttaa vain palkkojen tämmöistä kieroutumista, koska sieltä näistä kehitysmaista tulleet, niin ne tyytyvät helposti pienempiin palkkoihin ja tekevät ehkä pimeätä työtä ja muuta. Ja ainakin herkemmin. Niin sen takia tämä työperäinen maahanmuutto on ihan järkevää. Ammatti-ihmisiä tulee, jotka osaa jo jotain. Ja tietysti keskeinen osa on, että he opettelee täällä Suomessa suomen kielen, että he pärjäävät. Eihän se, jokainen teistä on jo kokenut semmoista, että menee vaikka lääkärille ja lääkäri oikein ymmärrä mitään, jos joku puhuu vaan suomea, niin mitä hänelle sanotaan, eikä sitä lääkärin hommasta saa oikein selvää. Eli pahimmillaan tämmöistäkin voi tapahtua. Mutta joka tapauksessa siis oleellinen asia on se, että tarvitaan oikeuksia, mutta tarvitaan myöskin velvollisuuksia. Ja tämä on nyt se ongelma. Siis tämmöisessä perinteisessä arvokonservatiivisessa mallissa ihmisillä on oikeuksia, mutta myöskin velvollisuuksia. Ja tämmöisessä arvoliberaaleissa korostetaan vain ihmisen oikeuksia, eikä niinkään velvollisuuksia. Ja oikeudet arvoliberaalismissa rajoittuu siihen, että sulla on oikeus olla arvoliberaali. Jos sä olet konservatiivi, niin sit sulla ei ole mitään oikeuksia ja sä oot paha. Se on se ajattelumalli. Eli kysymys on pohjimmaltaan siitä, että täytyy olla tasapainossa oikeudet ja velvollisuudet. Ja mahdollisuudet, ne täytyy olla sillä tavalla, että ihmisillä on mahdollisuus tehdä työtä, hoitaa perhettään. Ja yksi keskeinen asia on se, että juuri näiden avioliittojen perheiden hyvinvointi on yksi keskeinen asia. Nyt me olemme menneet semmoiseen kertakulutukseen, joka näkyy kaikkialla. Avioliittoja solmitaan, pääsääntöisesti niitä ei edes solmita, vaan ihmiset menevät vain yhteen.
ei siinä mitään, mutta jos he menevät sellaisella mielellä, että ensimmäinen vastakohtaisasettelu tai ristiriita, niin sitten erotaan, niin ei se ole kenellekään hyödyksi. Ja se on semmoista juuri arvoliberalismia, jossa niin kuin tämä oma mielenliikkeet ratkaisee. Sun tekee, mitä ratkaisuja teet? Se on aika vaarallista. Jos jokainen tekee elämän ratkaisut, mitä milloinkin juolahtaa, niin silloinhan elämästä katoaa ne perusasiat, juuri nämä perusarvot. Perusarvoihin kuuluu juuri se luotettavuus, pitkäjänteisyys, kaikkia sellaisia asioita kyllä varmasti tekin kaikki ymmärrätte, mitä minä tarkoitan. Eli kysymys on pohjimmaltaan vastaus tuohon kysymykseen, mitä tämä henkilö sanoi, on, että tässä systeemissä, mikä meillä on, tämä puoluepolitiikka, niin se ei ole edullista ei duunareille eikä kenellekään. Se on semmoista keinotekoista ihmisten kategorioimista, semmoisia kategorioja, kun on vaikea tosissaan löytää, jotka yksiselitteisesti määrittelisi, kuka on työläinen. Kuten sanottu, niin Sauli Niinistökin, kokoomuslainen, esiintyi työväen presidenttinä, ja kyllä hänellä on niin laaja kannatus Suomessa ja edelleen vielä korkeampikin, että siinä on kaikki ryhmät, ei siellä ole kovinkaan montaa, joka ei olisi sitten Sauli Niinistöä tukemassa tai hyväksyä ainakin nyt, mitä näihin kalluppeihin on luottamista. Mutta joka tapauksessa niin sanotaan, että nämä on varmaan menettänyt ja jäänyt jälkeen nämä asiat, mutta se, mikä ei ole jäänyt jälkeen, tämmöisiä ammattipolitiikkoja, niin ei niitä oikeastaan tarvita. Me tarvitaan siis semmoisille paikoille, missä tehdään jotain työtä, esimerkiksi ministeriöissä ja muualla. Me tarvitaan raudanlujia ammattilaisia. Ja tietysti yksi mahdollisuus olisi tietysti, että eduskuntaan ei enää äänestettäisi näitä NS-ammattipolitiikkoja, vaan äänestettäisiin sellaisia, jotka on tosiaan työelämässä kunnostautunut ja jonka ovat jonkun alueen erikoisosaajia. Ja sitten heitä käytettäisiin hyväksi näissä asioissa. Mutta on aika vaikea saada kovinkaan montaa tämmöistä hyvän työuraa jo tehnettä lähtemään politiikkaan mukaan, koska jokainen tietää, miten rumaa tuo politiikka on. Siinä joutuu kalastelemaan niitä äänejä ja silloin voi joutua puhumaan suurimman osan palturia, varsinkin koska joutuu puhumaan sen puolueen pussiin. Ja kun ne puolueen jutut on jo niin vanhanaikaisia ja edut todellisuudessa olisi yhteisiä, niin edut kuin velvollisuudetkin, niin tämä tämmöinen vanhakantainen ajattelu, se vaan jäykistää. Se jäykistää työelämän, se jäykistää kaiken. Kun meillä pitäisi olla mahdollisimman paljon työpaikkoja ja mahdollisimman paljon työntekijöitä ja mahdollisimman vähän työttömiä ja ennen kaikkea piilotyöttömiä. Tämä niin sanottu tempputyöllistäminen, se on iso alue. Koko ajan ihmisiä laitetaan mukaan jollekin kursseille, vaikka todellisuudessa he ovat käytännössä työttömiä. Ja monesti heidän motivaationsa käydä niitä kurssejakin on hyvin kyseenalainen. Siinä vaan haaskataan sitten veronmaksajien rahoja, kun joku siellä istuu tai on istumatta, eikä oikeastaan saa mitään kunnon ammattia eikä ainakaan työtä. Eli kysymys on siitä, että me tarvitsemme paljon kokonaisvaltaisemman lähestymisen koko tähän meidän valtion hallintoon ja Suomen niin rahan käyttöön kuin tähän johtamiseen. Me tarvitsisimme oikeasti ei puoluepukareita eikä ammattipolitiikkoja, vaan ammattilaisia, jotka osaa hoitaa hommat. Se on sama, sanotaan, aikamoiset uudistukset kyllä tapahtuisi valtionhallinnossa. Kyllä mä uskon, että ainakin osa näistä kenraalinimityksistäkin muuttuisi ihan täysin, jos se olisi pelkkä pätevyys eikä puoluetausta mukana. Ja sama koskee varmaan kaikkia kansliapäällikköjä, kaikkia tämmöisiä monia tärkeitä tehtäviä. Ja ajatelkaa se, että sellainen ihminen, joka jonkun puolueen kautta pääsee viroissa eteenpäin, niin kuinka hyvin voit kuvitellakaan, että hän ajattelisi koko kansan parasta.
Ja sen takia tämä ongelma minusta on todellinen. Ja huoli pitäisi olla todellinen. Ja totta kai ammattipoliitikot pelkää kuin ruttoa, jos tämmöiseen puututtaisiin. Siis en tiedä, onko tuossakaan hallituksessa, mikä meillä nyt on, oikeasti yhtään ministeriä, joka olisi millään lailla sen alan ammattilainen. Ja kuinkahan monta niistä kansliapäälliköistä, jotka sinne on nimitetty poliittisilla toimilla, on oikeasti nimenomaan omalla alallansa päteviä. Ja kuinka monen ministeriön toiminnassa on juuri se sekaisin, kun siellä on eri hallituksia tulee, eri virkamiehillä on erilaisia poliittisia näkemyksiä, niin jos ei huomaa, että vastakkaiset poliittiset näkemykset on nyt siellä ministeriössä vallalla, niin kyllä se lamaa varmasti tämmöisen virkamiehen. Eikä hän jaksa enää suunnitella eikä tehdä mitään innovoivaa. Kyllä tämä järjestelmä on, korjatkaas mä oon väärässä, niin täysin mätä. Se on luotu pönkittämään tämmöistä puolueuskollisuutta. Se on luotu pönkittämään sitä, että jotkut tämmöiset suoraan sanoen epäpätevät ihmiset, jotka siis ei pätevöidä itseään, vaan tämmöiset pyrkyrit, en tarkoita, että kaikki poliitikot on. Kyllä te, jos katsotte eduskunnan, niin kyllä sieltä näkee, kenellä on minkäkinlainen tausta. Hyvin pienellä osalla on ihan työelämän tausta ja muuta, ja varmasti siinä mielessä ovat päteviä sillä alueella, missä toimivat. Mutta laajemmin ottaen, niin kyllähän siis poliitikoiksi päätyy henkilöt, niin nimenomaan ammattipoliitikoiksi, jotka eivät pärjää työelämässä tai jossain, tai joka tapauksessa eivät ole siellä hankkineet sitä ammattitaitoa. Ja kyllähän, eikö se ole kummallista, että politiikassa ammattitaito on lähinnä sitä, että osaa hymyillä ja puhua soopaa. Siis kyllähän nämä poliittisten puolueiden edustajien puheet, kuunnelkaa niitä vaikka eduskunnassa, ne lukee ensinnäkin lapusta, että on siinä, ne pelkää niin paljon, että ne sanoo jonkun väärän sanan. Mutta mitä ammattitaito on se? En minäkään lue koskaan mistään lapuista. Okei. Mutta eikö nyt ammattipuhuja pitäisi pystyä, jos ei mitään muuta pysty, niin lukemaan, olemaan ja puhua luonnollisesti lukematta jostain lapusta. Siis sehän on niin kuin esiintyjän perusvaatimus. Jos ei heillä ole edes esiintymistaitoa sen verran, niin ei se ole hyvä lähtökohta. Ja ihmiset äänestävät näitä poliitikkoja ei sen takia, että he olisivat ammattilaisia, hyviä puhujia tai jotain muuta, vaan sen puolueen uskollisuuden tähden. Ja yleensä äänet tavallaan, kun joku jää eläkkeelle, niin hän tavallaan siirtää ne jollekin seuraavalle. Ja siellä taas uusi ammattipoliitikko on valmis. Eli ei siinä sinänsä pahaa ole, että meillä on ihmisiä, jotka ovat politiikan palveluksessa ja tekevät siellä työtä. Mutta kysymys on siitä, että ei kannata laittaa ketään minkäänlaiseen johtotehtävään oikeasti ilman ammattitaitoa. Mä luulen, että näiden puolueiden sisäiset kärhämätkin monesti johtuvat siitä, että siellä puolueen johdossa ei ole oikeita ammattitaitoa, ei osata johtaa puoluetta, ei osaa hoitaa henkilösuhteita, ei osaa hoitaa niitä asioita, mitä siihen puolueen johtamiseen tietysti kuuluisi. Ja mä luulen, että meillä on se ongelma, että näissä puolueissa ja organisaatioissa, vähän niin kuin ammattiyhdistyksessäkin on valtavasti ongelmia myös, kun ammattiyhdistyskin on työnantaja, niin kohtelee huonosti työntekijöitä, ainakin tämmöisiä juttuja on paljon tullut esille. Niin se lähtökohta ongelma on se, että ihan vääränlaisia henkilöitä valitaan johtopaikoille juuri näiden poliittisten voimasuhteiden takia. Eli meidän pitäisi ilman muuta saada sellainen järjestelmä, että pätevyys ratkaisee eikä sopivuus. Ja kun se on periaatteessa nämä kaksi professoriakin, jotka tutki näitä asioita erikseen kumpikin omalla tahollaan, totesi, että tämmöinen poliittinen virkanimitys on rikos. Ihan yksiselitteisesti rikos. Koska virkamieslaissa sellaista pätevyyskriteeriä ei ole kuin poliittinen pätevyys.
Ja kysymys on vakava, koska nyt virkamiehet, heidän palkkansa tulee veronmaksajilta, meiltä kaikilta. Eli ei poliitikkojen pitäisi ajaa jonkun tietyn duunari tai jonkun muun ryhmän asiaa. Poliitikon pitäisi ajaa meidän kaikkien kansalaisten asiaa. Jopa niiden, jotka ei pysty veroja maksamaan. Eli kyllä tämä on niin kuin minusta koko ajattelu nurinkurinen, ja tätähän ne poliitikot sitten pelkää. Ja yleensäkin koko järjestelmä, koska sitä ei haluttaisi uudistaa. Mutta mä uskon, että kaikkialla maailmassa, jos tämä otettaisiin niin kuin lähtökohdaksi, se sitten, että joku sanoo, että samanlainen poliittinen peli, tämäkin, että kuka ne pätevyysvaatimukset laittaa. Tässä tapahtuu muutos, vaikkei se heti tapahtuiskaan. Juuri se, että virkamiehet olisivat virkavelvollisia, ja jos he tekevät töppäyksen, he joutuisivat pois. Se, että ei voitaisi enää tehdä tämmöistä poliittista lehmänkauppaa, että tuo Rinne valehtelee ja sitten saa vaan paremman homman, tai Tytti Tuppurainen ja osoittautuu täysin pätemättömäksi ja sitten saa taas uuden homman ja niin edespäin. Eli tämä tämmöinen systeemi, jossa nämä poliitikkojen ei tarvitse pelätä omia töppäyksiensä seurauksia, niin se muuttaisi jo. Eli, ja samoin virkamiehen. Jos he oikeasti olisivat, ei autta se, että mä kuulun johonkin poliittiseen puolueeseen, joka on siis se ensimmäinen turva, mihin nämä virkamiehet rakentuu. Mä oon jutellut aika monenkin sellaisen henkilön kanssa, niin he on sanoneet juuri, että kyllä virkamies ensimmäiseksi katsoo sen poliittisen turvan. Eli korppi ei korpin nokkaa noki. Eli kyllähän se on niin, että tämä järjestelmä on korruptoitunut mätä, koska se sallii sen, että ihmiset voi käyttää meidän verorahoja ja tehdä toimintaa ja olla epäpäteviä, tehdä suuriakin virheitä joutumatta vastuuseen. Jos se vastuu tulisi, jos eduskunta olisi keskeinen elin itse asiassa tarkastelemaan sitä, miten, jos se tekee päätöksiä, niin sen pitäisi tarkastella sitten niiden, miten ne päätökset toteutetaan. Nyt se hallitus, koalitio, enemmistö, joka siis keinotekoisesti muodostaa tässä tapauksessa vielä puolueista, jotka kaikki hävisi periaatteessa vaaleissa, niin nyt se koalitio ikään kuin hallitsee sen, että joutuuko joku vastuuseen. Näinhän me näimme, että Haavisto, joka todettiin, että hän oli tehnyt rikkomuksen tai rikoksen, mikä se nyt sitten se määritelmä onkaan, niin hän pääsi kuin koira veräjästä hallituksen enemmistön äänillä, koska lähdettiin siitä, että muuten koko hallitus eroaa. Mutta ajatelkaa, minkälaista pelin politiikkaa tämä on. Ja tämä mahdollistaa, että Haavisto voi olla vaikka presidenttiehdokas sen jälkeen, kun hän on kaikenlaista tämmöistä tehnyt. Ja tämä loppuisi. Jos siis se vastuullisuus tulisi näihin, niin koko tämä, ei silloin olisi mitään väliä, onko mistä puolueesta. Koska jos faktat ratkaisivat ja olisi tulosvastuu. Tulos tai ulos. Sitä Sipilä, hänhän kyllä hienosti teki, että hän lähti pois, oli sitten taktiikkaa tai ei, mutta kun ei tullut sopimusta tai tämmöistä muutosta, niin mihinkä hän niin kuin asetti ehdoksi, niin sitten hän hallitus siinä erosi. Mutta se ei tämä tietysti pelkkät eroamiset, vaan se, että me saataisiin ajan kanssa todellakin rautaisia ammattilaisia hoitamaan meidän raha-asioita, meidän kaikkien yhteistä verorahoja esimerkiksi. Ja tämä saisi levitä laajemmallekin. Eli kyllähän nämä johtajat ja toimijat, niin täytyyhän heillä olla joku vastuu. Ja tämmöisiä mietteitä minulla on. Toivottavasti tämä vastasi siihen, mitä tämä pohtija kyselijäkin esitti ja minkälainen ajatukset tällaisia minulle syntyi. Mutta ei se niin vaarallista. Meillä voi olla erilaisia ajatuksia, mutta tärkeintä on pohtia ja miettiä
vähän niin kuin ennakkoluulottomasti näitä asioita. Me olemme niin kuin jämähtäneet siihen, että tämä korruptio, mädännäisyys on niin kuin itsestäänselvyys. Se on niin kuin ihmiset eivät katsovat, ettei sille kuitenkaan mitään voi. Mutta täytyyhän sille voida. Kysymyshän on Suomen kansasta, meidän tulevaisuudesta, jälkipolvien tulevaisuudesta. Tämä on kokonaisuus. Eiköhän me, ystävät, seistä sen jälkipolvienkin takana. Eikö me haluta heille parempi tulevaisuus? Ja se ei ole hyvä tulevaisuus, jos se on tämmöistä kähmimistä ja siitä, että kukaan ei kanna mistään vastuuta. Meidän täytyisi panna niitä ihmisiä vastuuseen ja tässä minulla olisi järjestelmä, jota toki voi viilata ja kehittää mielensä mukaan. Mutta myöntäkää, että kun tätä on nyt esittänyt monelle, jopa semmoisille, jotka luonnostaan vastustaisi tämmöisiä ajatuksia, niin he ruvenneet harkinnan jälkeen sanomaan, että kyllä tuossa olisi itua. Mutta pelko on aina, muutoksen pelko on aina suuri ihmisille. Mutta jos haluat jatkaa näitä pohdintoja minun kanssa, niin niitä kuunnella niin ja osallistua kommenteilla, niin älä epäröi. Tämä kanavan tilaaminen, tilaa se ei maksa mitään. Jos tykkäsit, niin peukuta, minä peukutan teille ja mennään näiden haasteellisten aikoja kohti. Ja samalla te näette, että kyllä sitä toivoa on. Se toivo katoaa silloin, kun meiltä katoaa innovaatio. Se on sama yrityksissä, kaikissa kansakunnissakin, jos katoaa se semmoinen luovuus ja halu yhdessä mennä eteenpäin ja toimia koko kansakunnan parhaaksi, niin silloin asiat ei ole mene hyvään suuntaan, jos semmoinen asia tapahtuu. Mutta sen jälkeen, kun tapahtuu se tämmöinen innostus, sanotaan sitä sitten isänmaalliseksi, miksikä tahansa, innostus huolehtia omassa maassa, oman maan kansalaista mahdollisimman hyvin. Se ei tarkoita sitä, että muiden maiden kansalaisia huolehtia mahdollisimman huonosti, mutta kun emme voi sillä lailla emme voida vaikuttaa Ranskan, Yhdysvaltain, Britannian, minkään näiden Ruotsin vaaleihin. Ei siinä ole mitään järkeä. Koko meidän media toitottaa ja yrittää saada meidät niin kuin aktiivisesti mukaan nytkin Amerikan välivaaleihin. Ja puoluekin on jo valittu ja sitä meille toitotetaan, kun meidän pitäisi huolehtia omasta kansasta ja oman kansan hyvinvoinnista. Ja juuri sen takiahan tämä mediakin tekee, että se huomio menisi pois niistä ikävistä asioista ja haastavista asioista, mitä meidänkin Suomen kansa nyt kohtaa. Me olemme kuitenkin aivan ainutlaatuisessa tilanteessa. Toisen maailmansodan jälkeen tällaista sotaa Euroopassa ei ole ollut. Ja tilanne on myöskin siitä erikoinen, että Suomi on nyt hakenut NATO-jäsenyyttä ja on tämmöinen jäsenyysehdokas. Mitä kaikkea se tuo tullessaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, miten tämä energia, kaikki asiat on vielä auki. Nämä on suuria kysymyksiä. Ja näitä meidän kannattaa pohtia ja yrittää myöskin herättää keskustelua, jospa jo ne päättäjätkin kuuntelis meitä jossain suhteessa ja heräisi. Yleensä ne kuuntelee yhdessä ainoassa hetkessä, ja se on ennen vaaleja. Niin ne media, kun poliitikotkin, satsaa siihen. Eli nyt on meidän hetkemme. Kiitos teille paljon. Hei hei!